No huomenta Metsolasta. Hirmu hyvä keli oli tänä aamuna. Oliko se nyt kolmas aamu miulalla tässä? Siis niinku ihan yötä. Yhtenä aamuna kävin tuossa sivulla kuuntelemassa, kun oli kovaa hanki, niin hiivin tuohon tuota aukon reunnoon ja vähän kartoitin, jotta miltä tiellä näyttää. Ja silloin tässä soi mehto, missä minun koju nyt on. Tämä on mulle pitkälti tiossa ollut soinin paikka, mutta tämä on siirtynyt hakkuiden takia aika tarkkaan kilometrin. Ja sitten minun käsityksen mukaan tähän on sullautunut toinen pienempi soidin tuosta vähän matkan päästä, niin sammaan. Tämä on siirtynyt aika paljon lähemmäksi sitä ja sielläkin on aika rajuullut se metsän käsittely, niin se on se vetovoima meton näkökulmasta, niin se on vähän heikentynyt. Ja tässä nyt ovat siirtyneet soimaan tämmöiselle rämeen alueelle. Seuraavan soidin paikkaan tuonne länteen on tästä 3,6 kilometriä aika tarkka. Ja sitten idän pulla seuraava soidin paikka tullaan tuossa. Siinä tottelee kuin 3,2. Tätä soidin paikkaa minä esittelin siinä Metsolassa silloin 2016. Vai mikä vuosi se nyt oli? Kun se oli siinä Raiskiolla ne metot. Niin se otti sen 3-4 vuotta, kun se sukupolvi oli väistynyt tieltä ja jotka orjallisesti saivat niillä omilla paikoilla, vaikka mehtä oli hakattu. Ja nyt sitten tämä uusi sukupolvi, niin tämä on siirtynyt tänne metolle otollisempiin maastoihin soimaan. Tässä oli toissa aamuna oli helvetin hyvä sellainen utunen keli ja minä olin silloin, mulla oli tämä koju 60 metriä tuossa oikealla ja silloin metot ei soineet ollenkaan maassa. Korjaan, se oli neljä aamua sitten, eli tämä oli neljäs aamu. Eli se oli se ensimmäinen varsinainen aamu, kun minä olin tässä, niin metot ei soinut ollenkaan maassa. Oli helvetin paksu usva. Kova vesisää oli alkuyöstä. Ja mulle jäi vähän semmonen kuva, ne hirmu innokkaasti pelas puussa, mutta ne ei laskeutu tosissa hangeli. Ja syy oli varmaankin se, että kun se hanki petti meto alla helvetin pahasti, niin siinä oli varmaan vähän ikävä tarpo. Ja hyppiminen ei olisi vallan mahdollista ollut ensinkään. Sitten seuraavana aamuna siinä laskeutui mehto muahan, mutta ne soivat tosi laajemmesti. Se, mistä jonkun verran kuvasin sitä, niin se koko ajan tuuskahteli turvalleen tuossa hangessa ja rinnalleen kempsahteli, kun se ei se sohjokantana sitä. No sitten eilissä aamusta minulla oli hirmu odotukset. Minä tulin tänne yöllä. Nukuin pikkusen pommiin tuossa pihassa ja ajoin kiireellä tänne ja arvelin, että kuuntelin tuossa soitimen laajassa, että soipiko tiellä kukka. Jos ne on muassa, niin en tule tänne ensinkään. Tietenkin häirihtemään, että lähden sitten karhujälkiä kahtelemaan. Ja mitään ei kuuluna. Minä hiivin tuota minun polokkuun pitkin tähän kojuulle. Yhtä mehtoa ei tietenkään karannutkaan. Mut kukkaa ei ruvennut soimaan. Ja joskus korahtelulla mehto tulla taustalla siihen malliin, että saattaa kohta tappelu alkaa, mutta kun niitä ei näy. Niin puissa ne soi silloinkin, aamulla rupesivat tässä liikkumaan levottomasti puissa, niin mulle jäi semmoinen kuva, että me tosissaan oli myöhässä ja ennen minun tulemista, kun maapeto oli ajanut ne metot liikkeelle, ne ei uskaltanut ollenkaan laskea mua.
Se oli kummallinen aamu ja tänä aamuna vaikutti taas siltä, että tästä ei tule mitään, että minä olen ihan vieressä paikassa. Ei kuulunut aamuyöllä kerrasta mitään. Ja sitten joskus puolen 5 jälkeen niin kuuntelin eteenpäin, että jossain kaupana kun mehto vähän näppäillä ja sitten en tiedä mitähän se oli. Vähän ennen puolta 6, niin tuolta tuli se mehto, mitähän ootin, niin se juosi tuohon kameraan eteen. Mä otin sitä muutaman hyppykuvan, ehkä ovat onnistuneet, en tiedä. Mutta se katosi tuonne pohjoisen suuntaan. Se juosi tästä kojun ohi ja meni sinne. Nyt se muuten tullut tuolta takaisin ja kohta sitä kuvattaa lisää. Sitten olisi hetkeksi tauolle tähän otellaan. Niin se mehto meni kuulumattomiin tuonne pohjoiseen päin ja joku syy sillä oli, miksi sinne meni. Ja sitten sieltä ei kuulunut pitkäkka mitään muuta kuin hyppiä jostain kaavempoa. Ja mie nukahin tuohon ja yhäkin mie heräsin joskus puolen 7 aikaan siihen, kun mehto rumahti tuohon viereen ja käännyin kahtomaan tuonne selän taakse, niin siinä koppelolta tuli maata pitkin ja sitten 3 kukkoa kisasivat niihin vieressä. Ja no tietenkin meillä oli kamera tuonne viereen suuntaan jalustalla. Noin oli. Ja metot tuli tuolta mun selän takkoon. Onneksi minulla ei ollut tuossa pressua, on pelkästään tuo nuomioverkko, niin minä käännyin ympäri ja repäsin tuon kameran tuosta jalustalta ja löin puukolla tuohon naamioverkkoon reijän ja tyrkkäsin objektiivin läpi siitä ja tuota takkiipiin tukena ja sain ehkä jotakin pelastettua siinä tilanteessa. Mutta se osoitti jälleen kerran sen, että tässä metonsoitimen kuvaamisessa on sattumalla valtava merkitys. Siinä pidettiin peliä. Siinä oli sille, että koppelot juoksenteli hangella ja metot kiivasti toras niiden ympärille. Sitten yhäkin ne 2 mehtoa juoksivat tuonne pohjoiseen. Koppelot lähti loittonemaan tuonne idän suuntaan. Tämä mehto jäi soimaan tähän. Ja sitten olisiko mennyt joku 50 minuuttia, niin se jostain syystä helvetin kiireisen näköisenä juosi tuonne kuulumattomiin tuonne kaakkoon itteen. Elikkä siellä on joku, varmaan sinne tuli joku kaveri sieltä suunnalta liian lähelle. Hyvin levällään ovat. Tässä nyt tullaan käymään sillä tavalla, että tätä kojua ei kannata hirveästi tästä ruveta siirtelemään, koska kuten sanoin, sattuma näyttelee valtavaa roolia. Koppelot viepi noita kukkoja lähiaamuina mukanaan. Nyt ne ovat mukana tuossa hangella. Ne juoksentelloo, ne kahtelloo niitä oikeita kukkoja. Tätä jatkuu. Mie veikkaan 2 aamua. Ja sitten ne levittää siipesä 3. aamuna. Mutta kukot ei vielä astu niitä, eikä välttämättä vielä astu 4. aamuna, mutta 5. aamuna joku kukko tai jotkut kukot pölistelleen on koppelot. Elikkä noin 6 päivää, 5-6 päivää menee. Aika tarkka normaali laskelmin menee tässä. Aikatauluthan ei näissä hommissa muutu, oli talvista tai ei. Metot on tosissaan tässä kentällä erittäin levällä. Vielä tuossa nähtiin pientä ryhmäsoitimen alakkuun tänään huomenna tuossa. Mutta tässä on minun käsitteeksi niin melko paljon lintuja, että tästä kuuluu siiven läskettä ja hyppyjä ihan tuota kuulomatkan päästä ja sitten niitä mehtoja tulloo ja menee. Tuolla näkyy tuolla hangella kaampana ja saattaa samaan paikkaan kuulua usselinnun soimista kerrallaan. Minä hiihtelin tämän soidinpaikan läpi noin viikko sitten karhun jäljillä.
karhu oli tullut yöllä tätä soidinpaikkoa pitkin. Silloin minä hoksasin ylipäätään, että tämä soidin sijaitsee tällä paikalla. Ja tajusin, että hakopuita ja paskaan monen hehtaarin alalla tulee ympärillä. Ja lintuja on aika paljon. Hyvä aloinen paikka. Huomisaamuksi virittäinen pikkusen. Kameroita tuohon kojusapiolle samalla paikallaan, koska se sattuman mahdollisuus on niin suuri, että jos koppelot tullut hyvin tähän eteen, niin voi olla hyvinkin lähellä. Tätä mehtoa mä oon tässä nyt useampana aamuna nähnyt ihan tässä missä tämä koju nyt on. Ja jos me rupeaa sitä siirtämään nyt äkikseltään tuohon tämän aamun kuumimpaan paikkaan, niin saattaa olla, että me aiheutamme vaan sen, että ne linnut siirtyy syrjempään eikä ne tule siihen ollenkaan. Pitää ehkä varustautua enemmän noilla välineillä tuohon. Elikkä viritetään vähän eri tavalla noita kameroita tuonne, ehkä tuo action-kamera ja videokamera järkkäli jotenkin tuohon. Ja sitten ottaa tuohon toiseen päähän, niin valjastetaan vanha 7D300 objektiivin kanssa. Ja teidän pitää tuon tuossa sitten noin. Toinen jalusta pitää tuo kans. Näin. Tämmöstä tänä aamuna. Ensimmäinen satsi tätä hommaa ja sitä on tulossa lähiaamuna lisää. Että olkaa kanavalla, seuratkaa kovasti ja niin, kommentoikkeja, tykätkeä, jakaakkeja, kaikkia tämmösiä juttuja taas ja palataan huomispäivänä asiaan.